Hello, hello! Otetaas versio kakkonen, elikkä soitetaan vähän kauemmin bassoa ja auto sisältä ja ulkopuolelta, ja mulla on tässä tää Hero kakkonen ilman tätä koteloa, kun toi kotelo on vesitiivis ja se vaimentaa, kun täällä on mikrofoni tuossa päällä. Ja otetaan tästä nytten 720p 30 framea sekunnissa ja pistetään kamera nauhoittaa. Jes. Nyt saadaan semmoista hienoa kuvaa, kun kuvataan kuvaajaa. Elikkä. Vieläkö mulla riittää snapit, niin laitetaan musiikkia soimimaan. Toista biisiä vaikka. Ja löydään joku kolmas, joka on, siinä oli vähän matalempaa bassoa tossa, ja sitten on piikkitaajuusmusa. Ei tuo. No. Minä katson takalunkkua.
Jees, eli semmonen videopätkä ja nyt mä koitan editoida tästä semmoseen, jos mä saan, niin split screenin, että näkee jompikumpi tai sitten laitetaan niinku vuorotellen videoita peräkkäin. Ja tarkoituksena olisi, että jos te kerrotte, että kumpi näistä on parempi, että kumpaa ruvetaan jatkossa käyttää demojen kuvaamiseen. Mä itse vähän äänestän tätä Hero 2, koska laajakulma linssi ja sitten siinä on tää kotelo. Sen saa laitettua vaikka tuohon tuulilasiin kuvaamaan taaksepäin tai. Tätä täytyy vaan vähän muokata tätä koteloa tai jostain semmonen skeletalon kotelo, että saa ulkoisen mikrofoni tuohon Hero 2. Että saadaan vähän ehkä parempaa laatua ääntä, en tiedä sitten. Mun mielestä toi Hero 2 vähän vaimentaa sitä bassoa, mikä on ihan hyvä asia vaan, koska toi Samsung S2 niin rupeaa särkemään aika herkästi. Joten nyt pistetään video poikki ja mennään editoimaan.